Strategiaprosessin voi suunnitella hyvin eri tavalla. Tässä vaihtoehtoja. Olemme yksinkertaistaneet koko strategiaprosessin neljään vaiheeseen. Valmisteluun, strategian oivaltamiseen, johtamiseen suuntaa vaiheessa ja toteutuksen uudista vaiheeseen. Klassinen vuosistrategiaprosessi keskittyy johdon analyyttiseen määrittelyyn oivaltamiseen. Se on vasemman aivolohkon työtä. Vaihtoehto B:ssä vuosistrategiaprosessi toteutetaan implementointifokuksella. Tässä panostetaan tavoitteisiin ja toimintasuunnitelmiin sekä strategisiin projekteihin. Kolmas vaihtoehto on tehdä strategiaprosessista ketterä ja osallistaa laaja joukko. Silloin strategia innostaa kaikkia. Johto ja hallitus määrittelee etenemisen sektorin ja ryhmät pohtivat ketterät tavoitteet sektorin sisällä. Merkityksellisyys korostuu. Strategiaprosessi on sinun vastuusi vetäjänä. Päätä osallistujat ja miten edetään.